työ niinku mihin nyt menossa? Kaakkovuoreen keuliin vai kotiin? Mä yritän nätisti irrottaa sitä. Ihan omaa vikaa, ei tästä voi ketään muuta syyttää. Joo. Ei siis, sanon, että hieno peli on, en minä sitä sano. Mikäs kanava julkaisi? En mä halua kertoa. Joo, mitähän nyt? Ei oo tippunut kilpi. Päivä. Ei oo lompakkoa mukana, mutta A2 löytyy. Omistat sä et? Juu, meikän nimissä. No mä huomenna kilpi. Ollenkaan, sulla ei sen takia vähän kiinni. On mulla kilpi, mutta täältä on mennyt kiinnike poikki. Tää meinaa lentää tielle. Kato. Joo, ja vähän huonossa paikka. Onko sulla miten ollut poliisin kanssa tapahtunut? Ei oo ollut nyt, no mulla on 2 kertaa kortti lähtenyt tossa pari vuotta sitten, mutta nyt on ollut melkein pari vuotta ilman mitään pitää olla. Joo. Mutta tuolleen se on ollut tuo kilpi. Sen kyllä pitäisi näkyä ja ei oo tullut sanomista tosta. Kun sulla oli niin raskas matkusta. Joo, ja kato kun se on mennyt kiinnike poikki, niin se oli tälleen tuolla. Kato kun se on... Raskas matkustaja tai hyvä alustatyö. Jompikumpi. Joo, ja sitten ihan hyvällä omalla tunnolla voi myöntää, että mulla on etupyörä ihan melkein sakoilla, mutta eilen tuli postissa MP-renkaalta uusi etukumi. Se kotona se rengas. Joo, kaveri tilaa sen, mä voin pyytää kuiti siltä. No eikö tosta, sulla on tossa remppamies, niin mette vaihtaa. Se olisi tänään illalla tarkoitus vaihtaa, mutta hain kaveri Helsingistä, niin se on 6 viikkoa ollut siellä. Ootteko työ niinku mihin nyt menossa? Kaakkovuoreen keuliin vai kotiin? No, me ollaan menossa tohon. Alkaa 6, mutta mentiin niin ajoissa sinne, että päätettiin käydä heittää vielä lenkkiä ennen kuin mennään sinne. Sehän menee tosta... Ja pyöräpoliisi tekee painajaisia tästä sun eturenkasta. Niin näkeekin ja antaa mulle varmaan sakoot siitä. Mutta nostan kädet ylös virheen merkiksi. Onko sulla mitään muuta kulkupeliä? Auto, mutta se on tyttöystävällä ajossa. Mä kesällä ajan pelkästään pyörällä. Joo. Mutta miten tuo kilpi, niin se siis on, se on tuolleen ja tuolla on kiinnike. Mä yritän nätisti irrottaa sitä. Onko se näkö kysymys, että se ei niinku voi... Anteeksi, kun Maja Harrikalla ja mulla kilpi niinku näyttää ilman, että kukaan vittuilee mulle se asennosta. Joo. Enkä mäkään, eihän myös sulle vittuilla, mutta tarkoitan vaan sitä, että... Se on täältä kiinni. Ulkonäkö juttu Tuolla. on tuolla sisällä. Sano sinä. Ai mitäkö? Onko se ulkonäkö juttu, kun se on tuolla... No joo, ulkonäkö se mun mielestä näyttää tosi tyhmältä, jos on tässä lipon päässä. Ja sitten Yamaha VR:ssä, niin No onpahan se tiukasta. mulla on työkaluja tässä repussa, jos saa tarvitse. Siihen tulee se vakio, siinä on se reikä, mihin Vakio tulee kiinni. pultti, se teline tulee siihen kiinni. Joo. Ja osittain se on myös niinku stunttimielessä tuolla, että pystyy esimerkiksi käydä kilvelle, mutta mulla on alueet tuolla. Joo, tai... Minä teenpä pehdit. Joo. Kyllä me otetaan se pois. Ai vitte kilve. Niin. Tuo eturengas on ihan mahdoton ja sitten tuo kilven paikka on niin väärä, että se ei ole Sulla on luettavissa. henkivakuutus. Mulla. Niin. Ei ole luettavissa ollenkaan ja
Kannattaa olla, jos lähtee. Ei mitenkään pystys, mulla on Ei me voida. Tää lupaa ajella tällaisen. Olli tossa vieressä. Jos mä työnnän sinne ja pyön kaveri hakemaan. Paperit tehdään. Ai hyvänen aika. Miten mennä sitten? Liittyykö teidän eläminen ensi viikonlopun koulujen päättämiseen millään tavalla? Ei todellakaan, mä oon ite vuotis. Joo. Mä oon koulut käynyt. Joo. 2 ammattia. Ei siis, sanoin, että hieno peli on, en minä sitä sano. Joo, ihan... Ei se minun vikaahan se, että sitä kilvet lähti. Ei sille mitään voi. Mistäs alustalta minä tämän videon löydän? Voiko... Ai mitä? Kavereille näyttää. Ai mitä? Mistä alustalta minä meidän Maijan löydän ja muut vastaan? Varmaan YouTubesta. Joo. Se on sillä lailla, kun näitä hommia tehdään veronmaksajien rahoilla, niin homman pitää olla läpinäkyvää. Ja Joo, totta kai. sen on niin kuin oppinut, kun kokemusta tulee, niin vittuilemalla niin kuin työnjälki on hyvin lyhyt. Jep. Kyllä varmaan tähän ammattikuntaan sellaistakin porukkaa mahtuu, mutta niin kuin sanoin, että hieno vehe, mutta vähän ehkä semmoinen kunto, että... Siis miten tuo kilpi, saako tuo kilpi niinku olla tuolla ollenkaan? Kun mulla ei oo koskaan ennen tullut sanomista, kun se on näin ollut siinä. Ja mä oon niinku ite koittanut kahtoa, että sen niinku näkee kyllä täältä takaa. Niinku tästä jos kahtoo, niin... Niin. Miksi se on mennyt rikki? Onko se keuliassa mennyt rikki? Ei kun se... Tää on siis tämmösellä... Niinku reikäraudalla. Mä en tiedä onko se osunut renkaaseen ja se toinen on mennyt poikki siitä vai mikä on, mutta... Elikkä kilven paikka ja eturengas. Tuo on muuten tehaskuntoinen pyörä. Joo. Mulla on se vakio kilventeline tohon. Mä laitan ne siihen ja... Jos nyt konttorilla jotakin siinä muuta huomaa, niin... Joo. Onko huomenna perjantai? Oo. Laitetaan illalla ja käydään huomenna katoa. Kyllä se huomenna on jo ajoissa. Joo, kyllä mä sen huomiseksi värkkä. Että kun meidän ois tänään ollut tarkoitus kavereiden kanssa mennä ajaa, mutta... Sillä varmaan siirtymät saa ajaa. Ei me voida ajolupaa antaa. Niin ajaa pois. Ei me voida antaa ajolupaa, kun ei se ole... Niin. Kuntoinen, että... Joo. Annanko mä ton kilven sulle nyt vai? Joo, saat sä se itekin irti. Juu. No työkalu. Voi perse, ihan oikeesti. Mä ajattelin, että varmaan tulee sanomista jos... No sanotaanko näin, että minä aika ajattelen, että täällä on nuoremmat ihmiset liikenteessä pyörällä, jossa ei ole kilpeä ollenkaan. Joo, ei siinä oo mitään järkeä. Niin kuin sun piikkiin menee, että sä herätit meidän mielenkiinnon. Joo. Niin varmaan kaveri kun se morootti. Varmaan kiinnitti huomioon. Tää huomenna on jo ajoissa. Oo. Perse, ihan sama. Pidä pyörästäkin, mä reviin tapaa. Mene nyt poikki. Ai mitä? Mihinkä liian kilpi, mihin konttoriin? Aamulla oli mukava lähteä kylille, mutta... Ei oo. Huomenna hei arkipäivä, se on huomenna sulle. Niin se on, mä tänään illalla laitan renkaan ja ton kilventelineen ja... Se on sillä hyvä. Voi
kikkeli jutu. Ainakin sulla on hyviä piihtejä, mullakin on Nipexin piihit tuolla. No on, mutta kun tuo on niin... Mulla ei oo kato katkaisupihtejä ja tuo on niin... ärsyttävässä paikassa tuo. Ai mitä? Että onko Taivalkosken isojalkaa katsottu tuon Nipexin? Totta kai! Totta kai! Tää totta kai oo! Mä en tiedä, jos olisi joku... Ei, mutta mä saan sen näin samalla kuin tuo toinen on mennyt pois. Soita töitikatastukseen ja varaa huomiseksi aika. Se on varmaan kiinni, kun on pyhäpäivä, mutta netistä varaat. Ei, mutta eikö huomenna perjantai? Tänään ei pysty varmaan soittamaan. Niin joo. Kyllähän työ sinne Saatteko te huomiseksi sinne? hyviä samoin. Joo, hyvä. Kyllähän työ sinne varmaan kun ajatte vaan, niin johonkin väliin äkkiä ottaa sen. Niin kuin entä nyt iso homma, kun se on aika tuttu äijä siellä, joka katastaa, niin ei pitäisi tulla mitään ihmeellistä ongelmaa ainakaan. Sulla on kuitenkin se alkuperäinen kilpitellinen tallessa. On mulla. Pistä se kiinni, niin saa päästä helpommin. Joo, ja sitten heitä äkkiä takaisin tämä. Ei sillä voi tehdä mitään, kun se, on, siis se tulee tänne asti. Se on ihan järkyttävää. Tuo pitää ruveta enskaan ajaa, niin kilpeä. En mä pysty, kun mulla on solisluu leikattu, niin Joo. jos mä kaajun, niin siinä sattuu vielä. Meni kilpi ihan mukkalle. Mutta propsit teille. Harvoin näkee yhtä asiallista toimintaa, kun yleensä kauhean vihamielisesti kohdellaan, niin kuin ainakin oman kokemuksen mukaan, Jaa. vaikka mitä ei oikeastaan olisi tehnytkään. Onko joku suljettu alue, missä sä pääset harrastamaan? Juu, Ja mä muistan joskus, kun mä tuun tossa aika vähän semmosia alueita, mutta tiedätkö, jos on suhteita johonkin firmoihin, jolla on suljettuja pihoja, sinne pääsee. Vaihtokauppa. Joo, eikö me nyt pitää sakkoa? Kirjoititko sä mulle sakkoa sit? Pelkkä tää valvontailmoitus. No loistava homma, kun mä oon tällä hetkellä työtön, kun justiin sairaslomalta päässyt. Niin Tuohon tulis sun nimmari, mä käyn kun sit kohta läpi. Elikkä kuljettaja ja samalla omistaja. joo. Kilpi pois ja valvontakatsastus näiden vikojen osalta. Rekisterikilpi taka-akseli etupuolella ei luettavissa ja eturengas on kulunut siten, että kumin alapuolinen rakenne on osin näkyvissä. Joo. Jees, vaihtokauppa. Kaveri sanoi, että niinku moottoripyörissä niinku lasketaan kulutuspinta niinku pyörän reunalta. Pitääkö se paikkansa vai ei? Se käytännössä on se kulutuspinta kumminkin sitä varten, että siinä toimii ne ajo-omiin. Sadekeli ominaisuudet ja tuon kumin vaihoi äsken ja meni väärinpäin. Joo. Imee kaiken veen tohon keskelle. Niin. Joo. No joo. No joo. turvallisia ajoja. Nää on tämmösiä. Ihan omaa vikaa, ei tästä voi ketään muuta syyttää. Joo. Mutta laitat kuntoon ja... Se on huomenna ajossa ja hyvällä mielellä ajoa. Niinpä. Ei tässä, te teette vaan työtänsä ja minä hölmöilen, niin siitähän maksaa sitten. Niin se joskus. Jees. No niin, ei muuta kuin päivän jatkaa. Joo. Joo, soitapa jollekin, että tulee hakemaan. Kuka pääsi? Kuka pääsi hakemaan? Joo, mitä jutuu? Mikäs kanava YouTubessa? En mä halua kertoa. Jees, morjes. Vieläkö äsken? Joo. En mä nyt. Ei vielä hypeltä, kun ne lähtee Mm. Voi keppi. Joo, en mä tiedä peruuttiinko ne ajoit tässä sitten. Soitapa se katsastusaika. Soitapa
Sulta katsastusaika, mutta tiedätkö mitä? Ei, siis tiedätkö minkä takia niin se ei varmaan niin